Ei moi, se oli se SpongeBob täällä. Ja tosiaan, tervetuloa taas katsomaan uutta maineen-videota. Tätä ei tiedäkään, kuinka monta päivää mä oon odottanut kuvata. Sitten lähtien, kun mun tuli mun viime maineen-video, niin mä oon niinku joka päivä ollut silleen, vois näinkin kuvata, mut sit mä en oo minä päivänä niinku ruvennut kuvaamaan. Ei aina vaan jotenkin jaksa. Mutta tänään, hauskasti, olen lähdössä täältä isäni luolta. Viime videossa mä tulin tänne ja nyt mä lähden täältä, mutta sellaista se on. Ja mä oon kyllä tosi innoissani, että mä pääsen palaamaan kotiin, koska mä näen mun pantaas ja mä näen mun kavereita ja mä näen mun äitiä ja mun veljiä sielläkin. Toki onhan täälläkin tämä yksi veijari. Ja joo, mä lähden ihan kohta Kassun kanssa ulos. Mä ostan tulle jäätelön ja sitten mä yritän käydä kattoo yhtä concealeria siellä. Okei, ehkä mä en vaan oikeesti osaa kiivetä noita telineitä. Meinaa toi pääs tonne. Mä en. Hullua. Mitä on oikeesti? Mä ipeisin. Nyt me lähdettiin Kassan kanssa kotiin päin. Oltiin me nyt melkein joku tunti tässä ulkona ja oli oikein hauskaa. Minulla vain kesti hieman hetki oppia kiipeämään kiipeytelineissä. Mut mä opin lopulta. Ja siitä tuli oikein hieno instastori, joten jos teitä kiinnostaa käydä katsomassa, niin te tiedätte. Sulta mä kuvaan enemmän mun veljää kuin itseäni. Me pongattiin jänis. Voi miten sepä. No niin, nyt on meikki laitettu. Ja tosiaan musta olisi ollut tosi kiva kuvaa tää sillä niin kuin nopeutettuna, mutta ei ollut mitään mihin laittaa kameraa. Kyseitte viime videossa tosi paljon kaikkea. Ja mä meinasin, että voisin tähän vastata kysymyksiin, mitä mä oon saanut viime videoon. Ja joo, koska joten juttuja jäi vähän epäselväksi teillä. Ja sit muutenkin mä ajattelin vastattiin kysymyksiin nyt tässä hetkellä. Te jotkut kysyitte, että siis muutinko minä yksin ja en muuttanut, vaan siis täällä mun isän luona mun isä ja niin kuin minä ja kaikki muut muutettiin toiseen asuntoon täällä päin, mutta mä asun edelleen niin kuin Lahdessa mun äidin luona, mutta mä käyn aina välillä mun isän luona ja täällä päin siis muutettiin. Sitten aika paljon kysyttiin monta vuotta, vaan musta tuntuu, että tämä liittyy siihen, että jotkut luulivat, että mä muutin yksin. Niin siis mä oon tosiaan 16, ja jos te haluatte tietää taas ihan niinku perusjuttu, mitä te kysyttiin siinä, että mikä mun editori on, minkä ikäinen mä oon, missä päin mä asun, paljon mulla on petsejä ja kaikkea tällaista, niin mun kanavalla on tietoja-osio, niin sinne tulee kaikki perusjuttuja. Jos teillä on muita sellaisia peruskysymyksiä, mitä te haluaisitte tietää, niin mä voin lisätä niitä sinne. Sitten jotkut kysy, että katsonko mä Once Upon a Timea, koska siinä näkyy pieni pätkä siitä, niin kyllä se on mun aivan suosikkisarja, siis mä katson sitä sarjaa niin paljon, ja uskokaa tai älkää, mä katson sitä sarjaa tätä 3. kertaa. Ja en mä vaan jotenkin kyllästy siihen, että no okei, ehkä itse asiassa mä oon tällä hetkellä 4. kauden vikaisjaksoissa, niin mä en oo jaksanut katsoa niitä kauhean aktiivisesti, koska siitä on niin vähän aikaa, kun mä oon katsonut 4. kauden, mutta esimerkiksi 1., 2. ja 3. kauden, siitä on niin pitkä aika, kun mä oon katsonut ne viimeksi, niin sit se oli tosi hauskaa katsoa niitä uudestaan. Ja sitten vielä yksi juttu, mitä mä halusin mainita, oli se, että tuli hirveästi onnitteluja tähän muuttoon, ja niin kuin tosi paljon ihanaa palautetta. Mä kuulin, että te tykkäätte katsoa näitä videoita, joten olen niin kuin enemmän kuin kiitollinen tästä kaikesta ja kiitos kaikille kommenteille, jotka tuli siihen liittyen, että sain onnittelua muuttoon. Mä oon vastannutkin tosi moneen siihen liittyen, että mä oon vastannut kommentteihin, niin mulla on ollut tavoite niin kuin tosi pitkään, että vastailisin enemmän teidän kommentteihin ja direktiöistä, koska te lähetätte niitä aika paljon. Mulla on myös vähän huono tapa, että mä en ole niin kuin reagoinut siihen. Mun mielestä se on sinne huono, koska musta olisi tosi kiva vastata sinne teidän kommentteihin useammin, koska te olette niitä, jotka katsoo sitä, ja musta olisi tosi kiva niin kuin kommunikoida teidän kanssa sit edes niiden kommenttien kautta, joten mä oon yrittänyt palata tapani ja vastailla mahdollisimman moneen kommentteihin, ja jos te jotkut olette huomannut, niin nyt mun iskä tekee hetken töitä, jonka jälkeen me lähdetään jonnekin kertomaan vähän kauppoja, koska mun pikkuveli tarvii uudet kengät, ja sitten me käydään syömässä jossain, koska me ei syödä tänne vielä mitään muuta kuin aamupala. Ja jos me mennään, mä haluan hakea Starbucksista verihipiskuksen, koska se on mun suosikki juoma Starbucksista, ja sitä saa vaan kesällä. Kahvia mä kyllä enää halu hetken, mä oon juonut tänään jo niinku sen laten, minkä mä ostin tuolta kaupasta, ja sitten kupin kahvia. Mulla on jonkun näköinen sellainen kahvi- ja tee-addikti, jossa mä juon joka aamu kahvia, ja sitten joka ilta mä juon jokikinen ilta tee-kupillisen. Mä jotenkin tykkään nykyään teestä. Aina kesällä tulee sellainen juompas teetä nyt paljon. Random faktoja tähän väliin taas.
mä en tiedä mitä mä teen ennen kuin mä lähdetään. Mun pitäisi varmaan vähän pakkaa tavaroitakin. Musta tuntuu, että mä ei mennäkään minnekään kiertämään. Mutta mun pitäisi käydä jossain saakka kuitenkin jotain ruokaa, koska mä syön tänään vaan aamupalan, joten ehkä saattaa mennä minun veljeni kanssa hakemaan jostakin jotakin ruokaa. Mun piti tosiaan hakea illeni aluksi salaatti sieltä, mutta sitten siellä ei taaskaan ollut mitään, mitä mä olisin siellä halunnut. Niin mä hain kanaa, niin mä voin tehdä kanapastaa kotona, koska se on sellainen, mitä kaikki siellä syö ja mä osaan tehdä jotain ruokaa sentään, niin sitä nyt tekemään. Ja uskokaa, että jälkeen mä olisin taas sen kahvin. Kahvi mä en kyllä enää halu hetken, mä oon juonut tänään jo niinku... Ja ruoka valmista tänne vielä sekoitan noin pastat, mitkä tulee tuolta, ja sitten ne on minun kanapastani valmista, se rakkauteni. Nyt on tosiaan viikko myöhemmin, ja mä huomasin tuota videota editoidessa, että mä en ole taaskaan lopettanut tuota mun My Day-videota. Mikä ongelma siinä on, että mä aina unohdan lopettaa ne. Mut joka tapauksessa mä tulin nyt siis lopettamaan tämän videon. Ja kyllä, tämä oli hyvin höpöttelyn täyteinen My Day-video, mutta ehkä se ei haittaa. Joka tapauksessa toivon, että tykkäsitte videosta. Ja se olisi ensi videon. Moikka!